Oi oi. Se on jotain peliä. Huomaa voisi jotakin. Siinä on iku se auto. Siinä on Toyota Terrasse. Mikä? Toyota Kuu, ralli ykkönen. Siinä on ralli ykkönen. Mm. Kerros mulle. Siinä on vanhan kanssa lisää paljon. Siinä on Porsche. Toinen Porsche. Siinä on kyllä hieno, älyttömän hieno auto.
Hyvät näyttelijäasettajat. Haastajainen parkki on jäädyttyä huomattava määrä kulutuskalustoa. Jos meillä on mahdollisuutta, niin mielellään käykää siirtämässä ne niille osoitetulle paikoille. Liikenteen ohjaus tuo harrastekasvissa opastaa teitä. Siirrettävä pois harrastajanajoparkista. Kuorma-auto Liisa Jaakko Faaralla 862. Siirrettävä pois harrastajanajoparkista. Niin, se vetikin se kaasu ei mopon tänne saatana, mutta ei kaasu. Mutta päästiin ajettiin. Mopo jonneen tai... Tämä vanhempaa sarjaa.
Siinä oli vanha kuin Boss Hoss. Jani Kankaanpään kanssa mä juttelin sen vähän. Tuulainen mun seuraavaksi menee täällä nyt perään. Pakosarjoittaa, että tämä on juuri.